On vuosi 1877 ja Venäjän keisarikunnan joukot piirittävät Plevnan kaupunkia Bulgariassa. Pitkä piiritys päättyy vuoden lopussa ottomaanien tappioon. Samaan aikaan Suomen suurruhtinaskunnassa Tampereella Finlaysonin tehdasalueella valmistui uusi yli 1000 koneen kutomosali. Rakennus nimettiin Venäjän voiton kunniaksi Plevnaksi. Tänä päivänä tunnemme Plevnan erityisesti elokuvista sekä oluesta. Tuon ajan työläisille se tarkoitti kuitenkin paljon lisää työpaikkoja. Palkka ei ollut mainittava, mutta koulutustakaan ei liiemmin vaadittu. Myös rahapulassa ollut Hugo pestautui siis tehtaaseen töihin. Ja tästä alkoi tämän dramaattisten tapahtumien sarja. Hugon siskolleen Sofialle kirjoittamat kirjeet alkavat muuttaa muotoaan. Kirje kirjeeltä Hugo alkaa olemaan yhä enemmän ja enemmän koneiden ja tekniikan pauloissa. Yli 12-tuntisten työpäiviensä lisäksi hän alkaa viettää jo vapaa-aikansakin Finlaysonilla. Omien sanojensa mukaan koneiden kanssa keskustellen. Yhteistyö muiden työläisten kanssa ei sen sijaan suju yhtä jouhevasti. Eräässä Hugon kirjeessä hän kuvaa kokemustaan tehtaan yhteisessä saunassa. Astuminen sisään tuohon ahtaaseen huoneeseen oli minulle kuin kidutusta. Saunassa ei ollut kunnolla tilaa ja ahtautuessani lauteelle jouduin vastoin tahtoani kosketuksiin heidän limaisen ihonsa kanssa. Vakahduttava kuumuus, täynnä inhottavia alastomia ruumiita, tuntui kietoutuvan ympärilleni, kunnes en enää voinut hengittää. Siedän heitä kyllä tehtaalla, jotta työt tulisivat tehdyksi, mutta saunaan en enää mene ikinä. Sanokoon mitä sanovat. Mitä enemmän ajattelen ihmisen likaista muotoa, sitä enemmän alan vihata myös omaa ruumistani. Todellakin, ihmisessä täytyy asua perisynti, sillä kaikessa elävässä on jotain todella saatanallisesti vialla. Pian Hugon taidot huomataan myös tehtaan johtajien keskuudessa. Hänet värvätään estämään pahamaineisen kattilakiven syntyä tehtaan höyrykattiloihin. Hugo onnistuukin yli odotusten. Tehtaan kattiloiden höyryn tuotanto nousee ennennäkemättömiin lukemiin. Hugo piti keksintönsä reseptin salaisuutena, mutta nykypäivän tietämyksen perusteella voimme arvailla hänen käyttäneen jotain kemiallista seosta. Paneudumme tämän asian tekniseen puoleen tulevassa videossa. Hugon maine keksijänä kasvaa ja hän tuntee olonsa turvalliseksi Finlaysonin tehtaalla. Kirjeissään siskolleen hän kuvailee monenlaisia koneita ja rakennelmia, joiden kuvaukset muuttuvat pikkuhiljaa yhä maanisemmiksi ja epäselvimmiksi. Hugo ei tunnu välittävän siskonsa varoituksista, jotka kehottavat nöyryyteen ja itsehillintään. Finlaysonin huonosti ymmärretty Nero hankkii itselleen pian työpajoja ympäri Tamperetta. Niissä hän alkaa vapaa-aikanaan kehitellä jotain suurta ja tuntematonta mekaanista keksintöä. Emme koskaan saa tietää, mikä tuo Hugon mullistava laite olisi ollut valmistuttuaan. Hugon ura ja maine katoavat yhtä nopeasti kuin ne saivat alkunsakin. Seuraavassa osassa kerromme tarkemmin, mitkä voimat pakottivat Hugon lopettamaan rakastamansa työn tehtaalla ja lähtemään sieltä loppuiäkseen.